Siinäpäs on, kuulkaas, arvoisat ja armaat ja rakkaat ja raksukaiset kanavani katselijaiset. Äijä palat. Siinä on oikeasti äijien äijä palat tosiaan. Kyllä maistuu. 3,5 euroa chipale. Aika mukavana. Näköisiä, kokoisia ja tuoksuisia. Varmasti taas muutaman tovin pärjäilee. Ja hei, illalla 10 aikaan. Tervetuloa ihan kaikille teille. Tulkaapa taas paikalle, niin pelaillaan pimpelipompeleita ja saattaa olla, että VR:ääkin katsellaan, sikäli mikäli te haluatte. Jos ette halua, sit ei katsella. Mutta ainakin rullia pyöritellään ja katsellaan karkan kurinointia. Tervetuloa illalla.